Joo, otetaan tähän pieni alustus, ennen kuin lähtee tuo kalavideo pyörimään. Eli minä olin nyt testoamassa, mitä minä siinä yhdellä videolla tein siihen sairaan 7-senttisen, niin tein tuota kolme haaraa, niin fosforiputkesta tein tosiaan niin se iskupiste ja se loistaa sillä pimmässä. Ja tällä reissulla, minä, tämä oli parin tunnin reissu ja siinä tavalla olin testaamassa, että miten ne toimii ja tuota, katsotaan miten kävi. Ja tuota, nyt minä pidän kalastusvideossa niin kommentoin niin vielä. Kun kalastusvideoihin tullut niin paljon yleensä kysymyksiä, niin on helpompi siinä suoraan vastata. Ja useimmiten ne pysyy asiallisina. Mutta jos sinä lähdetään kommentoimaan jotta muuta, mikä ei liity kalastukseen tai siihen kalastusvideoon, niin niistä tullut sen suora banaani, eli panni. Että toivottavasti tämä toimii nyt näin. Mutta lähdetään nyt katsomaan videota. Hei! Sinne valuu tuo, en sanon naahalle, tuo verran jää jäljelle tuosta viehestä. Haaven perkele oli tuossa. Sain minä sitä sen verran nostettua tuohon, että pian melkein tullut, mutta en saanut kidusta kiinni. Kiduskanne alle käyttäni. Se näyttää tuo haakikki käyvän tuohon. Isältä on sama, se on näiltä samalta paikkeilta isältäkin vienyt tuosta sairasta, niin sairaan mukaan. Siinäpä tuli ensimmäinen. Ihan ok kokoinen ja nyt mulla on tosiaan tämä saira tässä ja mitä siinä yhdessä videolla sitten tein, niin itse tein tuo värikoku siitä silikoniputkesta ja fosforiletkusta ja oranssi väri on nyt ollut. Siihen se nappasi. Siitähän se tuos. Saira teki tehtävänsä. Nyt se otti tuohon nimenomaan tuohon kolme haaraa. Nyt on tuo vihreä väri tuossa mulla. Sitten on nuo kolme haarat, jotka on tuossa. Siinä on vihreät ja pinkki. Eli tuollaiset ärsykevärit toimii erittäin hyvin. Tuosta kun nyt vertikaalilla pilkittää, niin ihan vavan kädellä tuosta pientä väristystä voi. Se häntäpä päättää siellä siihen malliin, että ahven kahta, että mikäs. Joo, tästä viritellään tuossa. Mulla on melkein kaikki värit vavoista ja vavoissa käytössä. Ja joka vavasta löytyy erilainen saira ja eri värini ja näinnikkästi. Siinä mulla on fosforiputket. Fosforiputki, jos tarvii uusia tehdä, mutta mulla on tällä valmis tehtiä näitä koukkuja. Ja siihen laitetaan tuos. Tuommoinen vähän hillitympi, luonnollisempi väri. Siinä tuli kunnon köllykkä tuossa sairaalla. Vihreä on nyt toiminut tuossa ärsykeväri. On komia. Komia möllykkä. Siinä on taas möllykkätä ja oranssilla sairaalla. Niin semmonen möllykkä. On se iso ahve. On se mukava. On. Joo, siinä on tuossa isointa ahventa. Siinä on sairaalla tosiaan oranssille ja vihreälle. Vihreällä tuli saalet. Siinä on yli 30 senttinen ahventamäkki. Ja 400 grammaa. Siinä on kans 30 senttinen on tuokki. Ihan
ihan hyviä hahnia. Siellä on puhtissa sitten nyt semmoista keskikokousta, että kuitenkin paisin ahventa, mutta ei kuitenkaan tullut isoa nämä loput.